Ja kuten muutkin kokoukset, niin ajatelmalla reiluuden koetinkivi on se, kuinka reilu olet niille, jotka eivät ole reiluja. Tällä ajatuksella Oulun kaupunginvaltuuston kokous 8 numero 2014 on avattu. Ja mennään esteen ilmoittaneisiin ja kokoukseen kutsuttuihin varavaltuutettuihin. Sihteeri, olkaa hyvä. Esteen ovat ilmoittaneet valtuutetut Matias Ojalehto, Samuli Pohjamo, Riikka Moilanen, Maija Poltsak, Lyly Rajala, Johanna Koskelainen, Lauson Hellu Latekoe, Olli Immonen ja Vaili Jämsä Uusitalo. Tilalle on kutsuttu varavaltuutetut Sirpa Tikkala, Kari Myllyniemi, Matti Lukka, Minna Lehtovaara, Ulla-Riitta Lattula, Mika Nurmela, Marianne Isola, Sirpa Ahola-Laurila ja Sebastian Tynkkynen. Merkataan esteen ilmoittaneet ja kokoukseen kutsutut varavaltuutetut. Ja kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus. Kokouskutsu on julkaistu kaupungin internetsivuilla ja virallisella ilmoitustaululla 26. syyskuuta. Ja toimitettu valtuutetuille 1. päivä lokakuuta. Avataan keskustelu ja ei pyydettyä puheenvuoroja. Päätetään keskustelu ja todetaan, että kokous on laillisesti koolle kutsuttu ja päätösvaltainen. Pöytäkirjan tarkastajan vaali. Ja pöytäkirja on valmiina tarkastukseen tämän viikon torstaina kello 14 eteenpäin. Sitä ennen se pöytäkirjan tarkastajille sähköpostitse lähetetään. Tarkastusvuorossa ovat valtuutetut Sirviö, sopiiko? Valtuutettu Merihaara, sopiiko? Sopii. Eli valitaan pöytäkirjan tarkastajaksi valtuutetut Sirviö ja Merihaara. Ja työjärjestyksen hyväksyminen ja avaan keskustelun ja esityslista hyväksytään kokouksen työjärjestykseksi. Päätetään keskustelu ja hyväksytty. Pari infoa vielä ennen kuin mennään tuohon varsinaisiin lista-asioihin. Tänään on sähköpostilla lähetetty kaikille valtuutetuille Oulun seudun omaishoitajat ja läheiset ry:n info, jonka he myöskin ryhmäjohtajille tai ryhmän edustajille tuossa ennen kokousta luovuttivat. Ja sitten on tullut pyyntö, että tuo valtuutettuja infotaan, että jos iPadinne pyytää ja neuvoo, että päivityksiä pitäisi tehdä, niin niistä päivityksistä nyt ensi viikon tiistain talousarvion valtuustoon asti, niin pidättäytyisitte, koska se saattaa vaikuttaa niihin työtiloihin ja muihin pääsyihin. Ja ensi viikon tiistaina, kun meillä on kaupungin talousarviovaltuusto, niin siihen mennessä sitten valtuutetuille tulee tieto, että jos päivityksiä tarvii tehdä ja tai kun tarvii tehdä, niin minkälaiset on sitten siitä eteenpäin toimenpiteet.